Hello, tästä alkaa mun My Day. Nimittäin mä oon ajamassa tänään Savoon Lapinlahdelle keikalle. Ja lähdetään siitä liikkeelle, että mä oon menossa hakemaan autoa, jolla mä lähden ajamaan. Eli mä ajan tänään yhteensä siis 700, vähän päälle 700 kilsaa, 3,5 tuntia, heitän tunnin keikana ja 3,5 tuntia päkkiä. Nyt on auto noudettu ja nyt olisi siis edessä 4,5 tunnin ajomatka suuntaansa. Ja pitää pysähdellä matkalla, pitää vähän tsiikata Savoa, koska en mä tiedä. Mä en sitä milloin mä oon käynyt Savossa, Iisalmella ehkä joskus, mutta olisi siisti nähdä jotain mestoja siellä, niin katsotaan mitä mä löydän. Ja eniten mä ootan, että minkälaisia nuoria siellä on. Joo, mutta ei mitään, mennään, let's go! Tää on mun eka pysähdys. Mä ajelin siis koko matkaan Jyväskylän ohitse Hankasalmelle, eli mä oon nyt ajanut joku 2,5 tuntia ehkä. Ja puhuin koko matkan mun parhaan ystävän kanssa. Mun paras ystävä oli Rovaniemellä. Me ei nyt ollut nähty useampaa viikkoa, niin aika vaan vierähti. Eikä mun paras ystävä kertoi tunnin hänen kuulumisia, mä kerroin tunnin mun kuulumisia. Ja joo. Mut nyt mä oon tosiaan täällä Hankasalmella ja mä menen tällaiseen huoltoasemalle, jonka nimi on Jari-Pekka. Niin mä menen nyt syömään jotain ja sit mä jatkan matkaa. Mun jalat ihan kipeät, tai siis mä oon polvi kipeä eilisestä treenistä, niin sitten se ei auta, kun istuu tolle monta tuntia autossa. Mutta joo, tosiaan täällä mä olen. Pitää vähän löytää jotain ruokaa välissä. Siitä voi jatkaa. Söin kyllä karkkia koko matkan tähän mennessä. Pitäisikö ostaa vähän jäätelöä? Ehkä tekis mieli ostaa jäätelöä. Tää on eväiden esittely. Ehkä vähän oudot eväät löysin tuolta äsken. Ihana, joku nainen tuli juttelemaan mulle ja kehui mun tekemää työtä. Se oli tosi siistiä. Se oli matkalla Kuopioon, myöskin Tampereelta tulos. Tässä on nyt mun eväät tossa. Wow, tollaset. Tarvii vähän energiaa, ihan hirveä janu myös. Ja nyt mä jatkan ajamista ja katsotaan missä seuraava stoppi on, okei? Okay? Mä sanoin, että tää on erikoinen ruoka oikeesti, mä vähän hävettää tätä. Mä oon syönyt tää samaa salaattia joskus, kun mä oon 15-vuotiaana mennyt uintireeneihin. Tai ehkä niiden jälkeen tässä uintikisoissa tulee vaan flashbackit tästä. Mä siis vaan paniinkisotin jotain. Tän ja proteiinijuoman ja energiajuoman, niin kyllä mä näillä pärjää hyvin. Jos sä oot Siilinjärveltä, niin kommentoi tähän, että mitä Siilinjärvellä pitäisi ehdottomasti nähdä tämän nesteen sijaan tai oikeastaan tämän nesteen lisäksi, niin mä tiedän sit ensi kerralla mihin mennä, okei? Okay? No niin, okei. Mä oon nyt leevihuppari lainassa ja lähdetään katsoa mihin mun pitää mennä täällä. En ole todellakaan ikinä käynyt, mutta kysytään tosta neuvoa. Moi! Mä oon tulossa esiintyjäksi, mun pitäisi päästä bäkkärille. Joo. Oliko toi ok paikka jättää auto tonne? Eiköhän se ole ihan hyvä Hyvä. siellä. Hyvä. Kyllä minä luulen. Sieltä, joo. Hyvä. Joku avaa. Joo. Mulla on täällä koko ajan turvallinen olo. Mulla ei ole mitään hätää, koska mulla on täällä turvahenkilöt. Koko ajan, kiitos. No niin. Mitäs täällä? Tää on kenen mopo? Mikä sun nimi on? Ville. Ville. Ja tää on Ville mopo. Katsotaan. Se on vähän liikaa. Mitäs Ville haluu kertoa tästä moposta? Ei oo yhtään viritetty. Putki on vakio. Ja se on hieno. Saapuu mun kyyti näköjään tuolta. Mä olin vissiin lupautunut mennä traktorin kyytiin, niin tuolla se on. Että näin. Arvosteltiin äsken tässä mopoa ja nyt olisi traktorivuorossa. Onko tää sinun? Sinun? Kyllä. Kyllä. Mä oon nyt täällä traktorin kyydissä sitten tosiaan, että mä tulin täällä käymään ja aika siistiä. Aika siistiä. Moi! Okei, mä oon nyt tän bäkkärillä, eli tällaisessa mun omassa bäkkärikopissa. Mä laitoin hiukset kiinni tälleen ja katsotaan pitäis mä tämän hupparin päällä vai painan. Tässä on muuten mun fitti. Ja tuo on nyt Slikin keikka menossa. Minä vähän tsiikaa, että miltä siellä näyttää keikalla, okei? Viitoinen vuodet takaisin massa, nyt on asia tuntia, kuinka hämätään paskaa. Suurin osa suunnista ei ole ollut massaa, olette vitun vipuun, se on ollut paskaa. Okei, mulla
on 10 minsaa aikaa mun showhun tuolla jos liki lavalla. Mä kävin vähän bailaa tuolla yleisössä, mutta sit jengi meni vähän hulluksi, tuli pyytää yhteiskuvia, niin mä lähdin veksi sieltä, koska mulla on tämän jälkeen vielä miitti. Sitten nyt mä koitan käydä läpi mun muistiinpanoja, että mitä hittoa mä oon edes puhumassa tuolla, mutta onneksi mä oon hyvä höpöttää, niin kyllä mulla juttua aina riittää puoleksi tunniksi ihan helposti. Mä en vieläkään päättänyt, pidäks mä Leevi-hupparin vai pitäisikö mä ottaa tää veksi? I don't know, mutta on vähän sadesää, niin ehkä tää on ihan hyvä. Joo, kiitos paljon. Mukavaa. Hyvä. Hyvä. Mitä? Sä oot mun iso fani. Hei, kiva kuulla. Kiva kuulla. Otetaan vielä viimeiset, niin sitten päästään aloittamaan. NYT nyt! Ihan sairaan hyvä. Hei, hyvin. Kello on tasan 8. Kuunnelkaa tarkkaan. Kello on tasan 8. Mä puhun teille vähän aikaa ja sitten mä tuun tonne ja pidetään meet and greetia tuolla. Voidaan kuvaa vähän YouTube-videoa tai vähän TikTokia, ottaa yhteiskuvia, mitä haluatte. Meillä on tunti aika ja Facebook-kuvia voidaan myös ottaa. Ehdottomasti otetaan niitä. Oletko kuunnellut meidän biisiä, Päätyynyn biisiä? Joo, se on mun lemppari. Oikeesti, se on sun lemppari. Pitäisikö meidän tehdä lisää biisejä? Pitäis. Mitä? Milloin lisää rappajan kanssa videoita? No heti kun vehdään kuvata. Ihan heti pian. Se rappaja täällä. Ei oo täällä valitettavasti. Ihan sairaan hyvä. Nosta käsi, jos seuraat mua. Seuraas kaikki. Kaikki seuraa. Oikeesti. Yes. Ja onko joku, joka aikoo seurata nyt heti tämän puheenvuoron jälkeen? Joka ei vielä seuraa? Seurasit jo. Hyvä. Teen pitkän videon tästä päivästä, koska tiedättekö, mä oon tullut tänään Tampereelta saakka tänne. Mä oon ajanut tänään autolla 350 kilsaa ja ajattelin vielä ajaa toiset tänään mahdollisesti takaisinpäin. Ai milloin se tulee YouTubeen? No sitten kun mun editoija Nopsan se editoi, mutta mä veikkaan, hän on tosi nopea oikeesti, Santeri on nopea editoimaan, niin voi olla, että aika piankin. 6-7. Joo, mä en tiedä mitä mä teen. Tässä on Sakun kaverin. Terveisiä Räppaijalle. Moi. Moi. Kiitos. Saaks Intistä lomaa tyttöystävän riippijuhliin? Mitä? Niin Aiton kysymys. Älä Miten? Eipä. Seuratko? No niin, täällä on Mimme. Ketä täällä on? Inna. Kaisa. Silja. Elsi. Mitä te haluatte sanoa? Päätyyny. Olkaa nätisti. Hyvä. Päätyyny. En mä tiedä. No kertokaa nyt jotain Lapinlahdesta, kun en mä tiedä tästä mestasta mitään. Koulukylä. Mitä nuorissa tekee täällä? En mä tiedä. Hengaa kaveriporukoissa. Ei kai. Kyllä riippää. Käyttäytyykö nuoret? Noi pojat sanoo, että nuoret käyttäytyy. Ei ne. Tai Lapinlahdesta, jotain hyvää, kun noi vaan haukkuu. Huono paikka. Kuollu. No onko sulla mitään hyvää sanottavaa? No, tilatkaa Siviili Ella YouTubessa ja no, niin kuin kaikki muutkin, Lapinlahti ei ole kauhean hyvä paikka. Muuttakaa Siilinjärvelle, jos haluatte jonnekin muualle. Kiitos niin paljon. Näytän nyt, paljon se kulkee. Se on sisään, jos ei voi huiputtaa vielä. Luulitko, että se joku 100 kulkeva? Mitä? Älä nyt tollaista puhuu. Hieno värinen. Ajat turvallisesti. Kyllä. Ajat, hyvä. Kun se No niin. kortti tulla. Sanokaa tänne. Päätyyny Ella. Mitä? Ella päätyyny. Ja mitä sä sanot? Päätyyny Ella. Hyvä. Tilaa kanava. Sori, mä tunnen Kenen traktorin kyydistä pitää tehdä? Sun traktorin kyydistä. Katsotaan jos ehtiikö. Se olisi aika hauska video. Se olisi hyvä video. Mut katsotteko te ton Sarapeen keika ekana? Niin aika se kerkeä. Käyttäytyykö nuoriso? Kyllä. Käyttäytyykö?
Totta kai. Joo, kyllä. Okei. Paitsi Pyry ei. Sä et käyttäydy. Kyllä mä käyttävyn aina. Käyttäydyt, okei. Ella on paras. Joo, tilaa kanavaa. Hyvä. Toive energiaa.